Titano-kassamaksupäätteessä on yhdistettynä kassakone sekä maksupääte. Laitteessa on yrittäjän omat kassatuotteet arvonlisäveromäärittelyineen. Tuotteilla voi olla kiinteät tai avoimet hinnat, jolloin myyntitilanteessa syötetään tuotteelle kulloinkin veloitettava hinta. Alennusten antaminen ja näyttäminen kuitilla on vaivatonta. Myyntiriville annetaan euro- tai prosenttimääräinen alennus. Maksaminen tapahtuu 5 maksutavalla: käteinen, maksukortti, 2 vapaavalintaista maksutapaa sekä lahjakortti. Maksu usealla maksutavalla onnistuu helposti, esimerkiksi käteisellä sekä maksukortilla. Asiakas saa verottajan vaatimusten mukaisen kuitin arvonlisäveroerittelyineen. Myyntiraportin saa kuittipaperille sekä sähköpostiin. Kuukausiraportista saa kirjanpidon tehtyä 1 tositteella. Järjestelmä toimitetaan avaimet käteen periaatteella sisältäen valmiina asiakkaan kassatuotteet arvonlisäveroineen, maksukorttimäärittelyt varmennuksineen sekä eri tapahtumaraportit.